Hei vaan kaikki lukiolaiset ja lukiolaisiksi aikoit. Mun nimi on Mikko Junno. Mä oon Porkkalan lukion alumni vuodelta 2008. Ja lukion jälkeen mä opiskelin Helsingin oikeustieteellisessä tiedekunnassa oikeustieteen maisteriksi ja nykyään on töissä asianajana. Porkkalan lukion ajoista mulla on erittäin lämpimät muistot. Suuri osa mun parhaista kavereista on lukioajoilta. Meillä oli erittäin hauskaa koulun ulkopuolella. Ja meidän vuosikurssi myöskin pärjäsi ylioppilaskirjoituksissa erittäin hyvin. Kiitos laadukkaan opetuksen. Itse kirjoitin e-paperit, parempaakin olisi ehkä ollut mahdollisuus, mutta se menköön sitten teinien laiskuuden piikkiin. Mutta yliopistossa opiskelleena on nähnyt myös muiden lukioiden käyneitä ja voin sanoa, että missään nimessä Porkkalalla käyminen ei ollut mikään este tai hidaste myöhemmälle akateemiselle uralle, melkein päinvastoin. Suosittelen käymään lukiota lähellä kotia. Itse päädyin tähän ratkaisuun ihan vaan siitä syystä, että en kokenut pendelöintiä, eli julkisella matkustamista erityisen mielekkääksi, ottaen huomioon, että aamuisin mua lähinnä kiinnosti nukkua. Ja sen lisäksi mulla jäi sitten myös koulun jälkeen enemmän aikaa vapaa- harrastukselle, kuten vaikka puntilla käymiselle tai mitä nyt teillä huvittaa tehdä. Eli suosittelen kyllä ehdottomasti vakavasti harkitsemaan Porkkalaa lukiovalintana sitten kun sen aika on. Mä oon itse toisen sukupolven Porkkalan käynyt ja kaikilla meillä menee erittäin hyvin. Ei muuta kuin tsemppiä.